Joo. Eli Joo. meillä on tänään puhutaan nukkumisesta. Näkyykö sulle tällainen Joo, näkyy. Nukkumisen slaidi, joo. Miten sä nukuit viime yönä? Hyvä. Joo, nukutko sä normaalisti hyvin? Joo, normaali hyvin. Joo. Jos mulla on testi vai käsu on televisio, katson televisiota, sitten nukun vähän. Aamulla heräisin vähän väsynyt, mutta normaali hyvä. Joo. Kyllä, eli jos on joku stressiasia, niin silloin se vaikuttaa uneen. Hyvä. Tässä on vähän sanoja, uni ja nukkuminen. Valitse yksi sana näistä. Joo. Valitse yksi sana. Mä kerron sitten, mitä tehdään sillä sanalla. Muuttaa elämää. Joo. Muuttaa elämää. Missä kohtaa? Ensimmäinen. Tuolla. Joo. Ja nyt kun me puhutaan nukkumisesta, niin jos sä nukut huonosti, niin miten sä voisit muuttaa sun elämää, että sä nukkuisit paremmin? Mitä sä voisit tehdä? Ehkä yritän mennä nukkumaan aikaisemmin. Ja teen kuntoa. Myös syön hyvää ruokaa. Joo. Ja varmaan terveellistä ruokaa, hyvää ruokaa. Ei vain hyvä maku, vaan myös sellainen, että se on kunnollista. Olisiko vielä joku, mitä voisi muuttaa, jos nukkuu huonosti? Ehkä kuuntele musiikkia. Musiikki unille, ehkä päälle rentoa. Joo, rentouttavaa musiikkia. Kuuntele rentouttavaa musiikkia, eli sellaista musiikkia, joka tekee, joo. Ottaa stressin pois. Hyvä. Olisiko täällä joku toinen sana, joka sua kiinnostaisi? Toinen, että uni. Rytmi. Kyllä. Unirytmi. Millainen unirytmi sulla on? En ole varmasti, jos ymmärrän tämä sana selkeä. Onko No se, sä voit ajatella kellon aika, mihin aikaan menet nukkumaan, mihin aikaan heräät ja olet, onko se sama usein vai vaihtuuko se usein? Normaali, kun kotimassa minä vaan nukun 5 tuntia, mutta kun tulen Suomeen, minä nukkuu pitkään aika. Okei, miksi? Koska Suomessa tosi kylmä. Kun heräisin, minä
tunne tosi vaikea. Siksi yritän nukkua vähän. Okay. Ja sitten tulee pitkään aika. Okei, okay. Joo, tämä oli uusi tieto minulle. No, jos sinä kotimaassa nukut vain 5 tuntia, onko sulla energiaa normaalisti? Joo. Okei. Okay. Ja myös tykkään heräämisistä aikaisin. Mutta nyt vähän vaikeaa kuin joo. Suomessa. Joo, joo okei. Okay. Eli Suomessa herääminen on vaikeaa. Joo. Mielenkiintoista. Ja varmasti se myös, että talvella on pimeää, on pitkä pimeä päivä. Se vaikuttaa myös. Joo. Onko se sama kesällä? Ei sama. Mm-hmm. Että kotimalla on aina kesällä. Mm, joo. Kummempi ja ei ole kylmä. Joo. Mutta Suomessa tosi kylmä. Mm. Suomessa on kylmä ja pimeä. Joo. Joo. Se varmasti vaikuttaa. Moni mun opiskelija on sanonut myös, että talvella nukkuu ihan hyvin, mutta kesällä on tosi vaikea nukkua, koska on niin paljon valoa. Ja se varmasti riippuu tuosta vuoden ajasta. Hyvä. Täällä on paljon lisää sanoja, mutta se ehkä riittää lämmittelytehtävästä. Tässä on nyt reagointitehtävä. Mä sanon sinulle jonkun näistä fraaseista, tai ne on ehkä lauseita. Yritä reagoida jollakin tavalla siihen, mitä mä sanon. Yritä vastata sopivasti. Aloitetaan. Joo. Tästä. Voi vitsi, että taas väsyttää. Miksi olet väsyttää? Onko nukkut? Nukutko huonosti viime yö? Joo, joo, ja tuossa oikeastaan on aika hyvä vaihtaa. Mä kirjoitin, oletko nukkunut huonosti, mutta nyt kun sä sanoit tarkan ajan viime yönä, niin vaihdetaan tähän, että nukuitko huonosti viime yönä. Sun imperfekti oli oikein hyvä tässä. Nukuitko joo. huonosti viime yönä? Se sopii hyvin. Joo, mä nukuin tosi huonosti. Onko näetkö huono unia? Joo. Unta, paha unta. Joo. Joo, näetkö pahaa unta? Joo, mä näin painajaisia. Mä näin painajaisia. Painajaisia. Nightmare. Painajain. Miten se on? Miten, millainen? Mitä tunnet? Millainen se oli? Se. Joo. No mun painajainen oli sellainen, että minä olin mökillä ja siinä oli jyrkkä mäki ja minä putosin mäestä alas, ja kun minä tulin alas, se oli sellainen järvi, mutta siinä oli myös lunta, ja minä putosin lumen sisään ja pelkäsin, että minä hukun sinne. Joo, todella huonosti. Toivottavasti sinä et näe edellinen. Joo, toivottavasti et näe uudestaan sitä.
Joo. No sit jos mä sanon, että mä heräilin yöllä monta kertaa. Mä heräilin yöllä monta kertaa. Onko sinä menisikö käymässä vessassa? Joo, menin monta kertaa. Menitkö käymään vessassa? Joo. Joo. Ja sit jos mä sanon, että mä heräsin 5:00 enkä saanut unta enää. En saanut unta enää. Jos minä heräisin, enkä saanut unta enää. Eikä sitten sinun täytyy herätä ja laita aamuruokaa. Joo. Ehkä olisi hyvä idea, eikä yrittää unta. Onko tämä tuttu fraasi sulle, saada unta? Onko sama naen unia? Unta? Ei, ei. Se tarkoittaa sitä, että kun minä heräsin 5:00, niin I didn't catch dream anymore. En voinut nukkua enää uudestaan. Eli tämä on sellainen tyypillinen fraasi, kun minä herään ja en voi nukkua enää, niin en saa. I don't get sleep anymore. Joo. No sit jos mä sanon, että no hei Dam, mä nukuin tosi levottomasti. Näisikö hyvä unta? Joo, mä nukuin hyvin. Mä näin hyvää unta ja mä nukuin hyvin. Entäs sä? Minä myös nukuin hyvin. Joo. Näitkö sä unta? Ei ole unta, vain nukuin. Joo, nukuin vain. Joo, en nähnyt unta. Eli nyt jos meillä on kaksi verbiä katsoa tai sitten nähdä, niin tämä nähdä on se, mä en normaalisti puhu, että mä katson unta, koska se on watch. Mä en aktiivisesti katso, mä näen unta. Eli mä näen hyvää unta. Nukun hyvin, mä näen hyvää unta. Mitä vastaat? Mä nukuin kuin tukki. Mä nukuin kuin tukki. Joo. Onko sulla on pitkä päivä ennen? Joo, oliko sulla pitkä päivä? Ehkä eilen on parempi. Joo. Mitä tämä tarkoittaa? Mä nukuin kuin tukki. Buu. Sama kuin buu. Buu. Joo, kyllä. Joo. Deep sleep. Se on niinku tosi syvä uni. Nukun tosi syvästi. Joo. Ja tämä on oikeastaan sama sikeästi. Sikeästi. Deep sleep. Nukuin tosi sikeästi 8 asti. Entäs tuossa viimeinen rivi? Mä nukun aina rauhallisesti. Mitä vastaat? Miten se on? Minä myös haluan nukkua sinua rauhallisesti. Joo, miten se tapahtuu? Joo, kyllä. Ja mitä sä teet? No, ehkä mä juon lasillisen maitoa illalla tai jotakin. Onko sulla joku idea, miten voit nukkua sikeästi, rauhallisesti? Ehkä oli
vaikea toita, sitten tosi väsynyt ja vain nukkuun. Joo, ja mä olen huomannut, jos käyn kävelyllä illalla, on ulkona vähän aikaa, ehkä pitkä lenkki tai muuta, niin sitten nukun rauhallisesti, nukun hyvin. Joo. Hyvä. Tässä on vähän lisää kysymyksiä nyt, mistä voidaan puhua. Missä asennossa sä normaalisti nukut? Sängyssä. Sängyssä. Missä asennossa? Onko selällään, mahallaan, oikea kylki, vasen kylki? Nukun vasemmalla. Okei, vasemmalla kyljellä. Kylki on tämä sivuosa. Vasemmalla kyljellä. Joo. Mihin sä normaalisti heräät? Normaali heräisin kahdessaan. Kello 8. Kyllä. Ja nyt kysymys olisi, että mihin aikaan tai milloin. Mutta nyt kun mä kysyn, että mihin sä heräät, niin mä tarkoitan sitä, että onko sulla esimerkiksi kännykän herätys, onko sulla herätyskello tai auton ääni, lapsi herättää. Puhelinta herää. Joo. Puhelimen herätykseen, kyllä. Eli mä herään 8 puhelimen herätykseen. Joo. Kuorsaatko? Kuorsaako? Snoring. Do you snore? Ei, minä en. En kuorsaa. Kyllä. No entä puhutko unissasi? Ennen mun äiti sanoi, minä puhun jokin, kun minä nukun, mutta mutta minä en usko, koska okay. Minä en tiedä, kun minä nukkuu. Joo, et voi itse kuulla. Joo. Joo, mutta äiti kertoi, että sä olet puhunut, mutta ei aikuisena enää. Joo. Tässä tämä tyttö kävelee unissaan. Hän nukkuu, mutta hän kävelee. Joo. Käveletkö sinä unissasi? En. En kävele. Et ainakaan tiedä. Ehkä. Joo. Mä luulen, että se on myös lapset tekevät sitä enemmän, mutta sitten kun ihminen kasvaa, niin ehkä se on vähän harvemmin. Okay. Yeah. Joo. No, oletko sinä herkkä uninen vai sikeä uninen? Tämä se on riippu, jos ehkä jos minulla on vaikea paikka ja sitten todella väsynyt. Joo. Voi tulee sikeä unien. Vai jos normaali ei ole hyvä juttu ja millä ajattelen paljon asioita, tulee vaikea nukkua siksi. Olen nuku herkkäuninen. Joo. Tosi hyvä vastaus. Eli jos sulla on, mä kirjoitin tähän nyt, että jos mulla on paljon asioita mielestä, on mind, on mun mielessä paljon asioita, niin sitten olen herkkäuninen. Voi olla vähän stressiä tai jotakin muuta. Täällä on sitten tällainen sana kuin yökukkuja. Oletko yökukkuja? Mitähän se voisi tarkoittaa?
Olen yökukkuja. Joo, mitä tarkoitat sillä, jos olet yökukkuja? Eka minä menen nukkuu. Mikä tarkoittaa? Late. Kyllä, menen nukkumaan myöhään. Joo, Mihin aikaan menet? Normaali. Yksi, kello yksi. Joo. Aamulla. Joo. Joo. Yhdeltä. Voi sanoa aamuyöstä. Aamuyötä. Joo, sama juttu minä. Minä menen myös normaalisti myöhään nukkumaan. Tai sitten se on tosi aikaisin aamulla, kello yksi aamulla. Joo. Joo, sä olet yökukkuja. Joo. Eli tykkäät valvoa yöllä. No, jos sä menet myöhään nukkumaan, niin mihin aikaan sä heräät aamulla? Tämä on myös riippu, jos mulla on tärkeää töitä, siksi täytyy heräisin aikaisemmin. Ehkä videota se olla, vai jos ei ole asioita, ei ole tärkeä asioita, sitten voi kahdeksan delta vai kymmeltä. Voi sanoa, että 8 ja 10 välillä. Joo. Joo, mutta riippuu tilanteesta. Joo. Joo. Ehkä 5:ltä, jos ei ole mitään tärkeää. Se on aika aikaisin. Sitten sä nukut vain, jos sä menet 1:ltä nukkumaan, niin sä nukut vain 4 tuntia. Joo. Tosi vähän. Miten sä jaksat sitten päivänä? Se on ok, koska minä ajattelen, että tarvitsee heräisin, siksi asioita täytyy address, täytyy tehdä. Joo. Asiat täytyy ehkä hoitaa, olisi suomeksi hyvä. Joo, haluaisin hoitaa. Joo, joo. No, onko sun normaalisti helppo herätä, kun sun kello soi, niin onko se? Ei, minä en. En ole ei helppoa herätä. Minä täytyy laittaa herätyksi ehkä 3 tai 4 kertaa. Sitten viime kerta minä heräisin. Käytät torkkua 3-4 kertaa. Joo. Eli sä siellä, jos sulla on suomenkielinen kello siellä, niin sen nimi on torkku. Eli sä laitat torkkukytkimen. 5 minuuttia lisää. Joo. Joo. Käytän torkkua. Eli sä et nouse heti. Sun täytyy antaa itsellesi vähän aikaa herätä. Jos olen myöhässä, nousee hetki, mutta normaali minä en nouse hetki. Joo. Jos olen myöhässä, silloin nousen heti. Kyllä. Hyvä. No, oletko sä energinen aamulla? Aamulla. Ei tai ole. Ehkä aamupäivällä. Joo, kaikki energia pois. Joo. Vai kahvin jälkeen ehkä. Joo, paljonko juot kahvia? Joo. Kyllä. No, kun sä sitten heräät joskus tosi aikaisin, niin otatko sä päiväunet? Nukutko päikkärit?
minä en ottaa päiväunet vai nukkun yöllä. Joo. Mutta ainakaan vinkon loppuna, kun ei ole mitään tautua tehdä tätä, minä ehkä nukku. Voin ottaa päikkärit, päiväunet. Joo. Mä en osaa nukkua myös päiväunia jostain syystä. Jos mä nukun päivällä, niin sitten en voi nukkua yöllä. Se on... Joo, sama idea. Joo, hyvin. Tai oikeastaan ei oikeastaan koskaan. No, jos sä nukut joskus viikonloppuna päivällä, niin kuinka pitkään sä nukut? Normaali ehkä 2 tuntia. Onko se sitten sama juttu kuin aamulla, että päiväunien jälkeen on tosi vaikea herätä? Joo, ei vaikea herättää, mutta tunne väsynyt kuin päiväunet. Tunnen itseni väsyneeksi. Tunnen itseni väsyneeksi. Joo. Joo, ja me puhuttiinkin jo, että sä meet aika myöhään nukkumaan. Ja mitä sä ajattelet? Sä nukut mun mielestä aika vähän aikaa. Mikä olisi semmoinen ideaali tuntimäärä? Kuinka paljon olisi hyvä? Ehkä 8 vai 7 tuntia. Joo, mä luulen, että tutkimukset ovat samaa mieltä, että joku 7-8 tuntia voisi olla aika hyvä, mutta se on aika yksilöllistä. Ei, kaikille ei ole sama tuntimäärä hyvä. Joo. No, mä jo arvaan, mitä sä vastaat, mutta kysyn kuitenkin, että saatko helposti unta? Tässä on tämä sama fraasi, saada unta. Eli se on, tuleeko se uni nopeasti? Nukahdatko helposti? Tämä on sama. Ehkä se on riippu. Niin. Mutta normaali, ehkä normaali minä saan helposti unta, koska olen iloinen, kun menen nukkuun. Joo. Minun ei tautu tehdä, vaan nukkuu ja rento. Siksi tulee hyvää asioita. Joo. Joo. Ja sitten, jos on väsynyt, niin voi olla, että nukahtaa helposti. No, heräätkö sä usein yöllä? En. Minä vai jos heräisin siksi aamulla, yöllä ei. Joo. Kenen kanssa haluat nukkua? Minun mies. Joo. Koska olen naimisissa, siksi tautuu nukkua kanssa. Joo, joo, yhdessä, kyllä. Joo, ja se on turvallista nukkua tutun joo. ihmisen kanssa. Kyllä, hyvä. Siinä oli vähän tuollaisia kertomiskysymyksiä ja katsotaas. Tässä on nyt näitä fraaseja, me jo puhuttiin aika monesta näistä, eli tuossa on toi mä en saa unta helposti, eli miten sä nukut, millainen nukkuja sä olet. Tai sitten mä en jaksa herätä aamulla, on vaikea herätä aamulla. Mutta mitä tarkoittaa univelka? Univelka. Jos mä sanon, että mulla on univelkaa, luulen, että sinulla joskus on tätä. Univelka. Joo, mikä on velka? Ehkä tired. Joo, mutta se on, siinä on vähän ehkä
syvempi merkitys. Jos mulla on, nyt voidaan puhua rahasta, eli sä lainaat minulle 100 euroa, mä olen velkaa sinulle 100 euroa. Oh, okei. Okay. Mä lainaan sinulta, eli mun täytyy antaa takaisin se. Mulla on velkaa. Mä otan pankista velkaa tai lainaa, ja sitten mun täytyy maksaa takaisin. Mitä voisi olla univelka? Mikä se tarkoittaa univelka, kun siinä on vaikea nukua? Mm. Koska sinun täytyy ajatella jokaisin. Joo. Eli kun sä nukut huonosti, niin sitten sä voit laskea ihan sillä tavalla, että nyt tuli yksi yö, mä nukuin 4 tuntia. Toinen Joo. yö mä nukuin 5 tuntia. Seuraava yö mä nukun 3 tuntia. Ja jos normaalisti mulla ideaali olisi vaikka se 7 tuntia, ja laitetaan tähän kaikkiin tämä 7 tuntia, niin sit sä huomaat, että aha, miinus, paljonko on 7 - 4, okei, se on 3 tuntia ideaalista. Tämä on velkaa, univelkaa. Sitten tulee liian nukku. Niin, kyllä. Sä olet tosi väsynyt. Ja sitten voi olla, että viikonloppuna sä maksat univelkaa. Eli tässä katsotaan, täällä on 4, 5, 6, 7, 8, 9 tuntia. Sun pitäisi nukkua ekstraa viikonloppuna 9 tuntia, koska sulla on paljon univelkaa. Joo. Joskus. Joo. Joskus mulla on univelkaa. Mä nukun Joo. liian vähän, ja sitten mun täytyy maksaa mun ehkä ruumiille minun Joo. että minä jaksan, että olen energinen, niin maksan univelkaa. Se on vähän sellainen symbolinen lause. Mutta me puhutaan aika paljon, että voi sanoa, että no hei, mä olen nukkunut tosi tosi huonosti nyt 2 viikkoa. Mulla on paljon univelkaa. Joo. Ja me puhuttiin tuosta unirytmistä jo. Esimerkiksi lomalla voi unirytmi vaihtua. Ja kun on erilainen rytmi, niin on vaikea päästä normaaliin rytmiin. No jos sä menet kotimaahan, niin onko helppo vaihtaa rytmiä? Ehkä nyt tulee takaisin. En voi nukkua pitkää aikaa edelleen, koska kotimaassa on tosi paljon ihmisiä. Mm. Ja he puhuvat paljon. Mm. Siksi tulee vaikea nukkua. Joo. Mm. Eli sellainen on paljon, paljon enemmän sosiaalista elämää. Joo. Kyllä. Voi olla, että unirytmi vaihtuu paljon. Joo. No entäs sitten, jos sä nukahdat heti? Mitä eroa on? On 2 eri sanaa, nukkua ja nukahtaa. Tervetuloa Tao mukaan. Moi. Moi. Kuuluuko meidän ääni? Kuulen. No niin, hyvä. Tervetuloa. Me puhutaan Damin kanssa nukkumisesta tänään. Okei, kiitos. Kiva tiedä. Mä pesin tänään. Ihana kuulla. No niin, joo. Nukuitko hyvin viime yönä? Joo, nukuin hyvin. Tää oli ihan hyvä hotelli. Yes. No niin, hyvä. Asu hotellissa, joo. Okei, joo. Nukutko normaalisti kuin tukki?
joskus kyllä. Joo, joskus. Jos nukut joskus, niin mikä vaikuttaa siihen nukkumiseen? Minusta hyvä mieli, tai no sellainen rauhallinen mieli. Kyllä, kun on rauhallinen hyvä mieli, niin sitten voi nukkua kuin tukki. Joo, ja sitten jos me sanotaan, että se kellon aika siitä unirytmistä, niin mä nukun aina 10-6 esimerkiksi, jos mä menen 10 nukkumaan ja mä herään 6. Miten, mä kysyn Dam sinulta ensin, niin mistä mihin sinä nukut? Mistä? Mihin? Joo, eli tässä on 10-6, mutta sulla on erilainen rytmi. Kello 1 yöllä sä menet nukkumaan ja sitten sä heräät. Mistä mihin? 11. Uudesta 10. 11. Vai yhdestä? Uudesta, niin. Uudesta 10. 10. 10. Eli koska toi on niin kuin mistä? Se on se alku, startti ja 10 mihin? Joo. Mä nukun myös ehkä 2-7. Ehkä. No, nyt sulla on varmaan juuri tämä tilanne, että sulla on unirytmi on vähän erilainen. Oliko vaikea vaihtaa unirytmiä nyt, kun et ole Suomessa tällä hetkellä? Joo, eilen tänä päivällä minä kävin eräässä häjuhlissa. Okei. Sitten minä vähän nukahtin siellä. Joo. Se oli jo nollos, oli nollo, minua nollotti. Okay. Mutta se he ymmärtävät, että minä olen vielä tämän aikaan vaihtossa. Joo, kyllä. Joo, eli aikaero. Joo. Ja sitten aika vaihtuu. Joo. Tiedätkö sellainen sana, sä käytit toi nukahtaa on hyvä sana, mä nukahdin siellä vähän, mutta sitten tiedätkö sanan torkahtaa? Joo, tämä minä haluaisin sanoa, mitä en muistanut. Joo, me puhuttiin Damin kanssa äsken, että kännykässä on se torkku, että sä voit siirtää 5 minuuttia, aina 5 minuuttia eteenpäin, torkku kytkin menee aina vähän eteenpäin, mutta jos sä ihan pieni periodi sä torkut, niin sä, mä laitan nämä molemmat sanat, torkkua tai torkahtaa. Nyt torkkua ja torkahtaa, onko sitä vain, kuitenkin se on jo päästä nukumaan, onko päästä jo uni vähän? Joo, torkahtaa. Joo, tämä on niinku sellainen 1 sekunti, että sä torkahdat. Esimerkiksi jos autoilija torkahtaa ratissa, hän ajaa autolla tiellä, niin sehän on tosi vaarallista. Se voi olla 1 sekunti. Joo, hän yrittää, niin, mutta torkkua on ehkä semmoinen enemmän prosessi. Eli mä torkun, siinä voi olla monta minuuttiakin. Et mä en mene syvään uneen, mutta mun silmät vähän menee kiinni ja mä olen siinä unen ja valveen rajalla. Unen ja mä kirjoitan tähän valveen rajalla. Eli mä olen siinä välissä, että mä en oikeastaan nuku syvästi, mutta mä en ole hereillä. Joo. Sitten torkuin hän juhlissa. Joo. No, onneksi he ymmärsivät, että joo. Aikaero, rytmin ero. Miten sä nukut normaalisti? Mistä mihin?
11. Seitsemän. Joo, 11.7. Joo. Onko sama Suomessa ja sama Kiinassa? Kiinassa ei vielä tiedä. Kato, toivottavasti tänään yönä nukun ihan normaalisti. Eilen yöllä nukun yöllä. Minä vielä olin eilen yöllä vielä suomalaisen aikaa. Joo, ajassa. Olit Suomen joo. Ajassa tai Suomen rytmissä. Joo, joo kyllä. No niin, joo. Mä nukun hyvin aina ja missä vaan. Jos näin on, mä nukun aina hyvin ja missä vaan oli mikä paikka vaan, silloin mulla on hyvät unen lahjat. Unen lahja. Mikä on tämä unen lahja? Nyt ehkä tiedätkö, Dam, haluatko ehdottaa? Hyvä unita. Joo, joo. Ja Eka näen hyvää asioita. Eka esimerkiksi kun nukun ja näen mies antaa minua arusu vai hyvää. Mekko, kaunis mekko. Voi. Yeah. Joo, voi olla joo. Se voi olla, että se uni on positiivinen. Tämä unen lahja, se lisäksi vielä se liittyy siihen, että on helppo saada unta, on helppo nukahtaa myös. Joo. Onko sulla hyvät unen lahjat? Joo, minulla on normaali. Minä nukun hyvä. Joo. Vaikka joo. Olet kotona tai toisessa paikassa? Ei, vain kotona. Joo. No sitten siihen voi ehkä lisätä kotona. Joo. Joo. Entäs Tao, onko sulla hyvät unenlahjat? Minulla on taivaallinen unenlahja. Oo. Taivaalliset. Taivaalliset, joo. Unenlahjat. Se on ihana lahja. Se on... Joo. Miksi se on monikossa? Hyvä kysymys. En tiedä. Niin vain sanotaan. Minulla on taivaallinen unenlahja. En voisi käyttää tätä. Tämä on monikkosana. Eli se on sellainen idiomi tai sellainen sana, jota käytetään vain monikossa. Vähän sama kuin sakset. Sakset okay. On aina monikossa, vaikka on vain yksi. Joo. Hyvä kysymys, johon ei ole... Hyvä vastausta. Monikkosana. No, tässä on vielä tästä unirytmistä, niin täällä on sanoja aamuvirkku, aamuihminen, toinen ihminen on iltauninen, toinen henkilö menee aikaisin nukkumaan, toinen menee myöhään nukkumaan. Toinen on iltavirkku, iltaihminen. Ja voi olla, kun sä kerrot tai puhut, niin esimerkiksi tänään mä haluan mennä aikaisemmin nukkumaan kuin eilen. Tai huomenna mä menen myöhemmin nukkumaan, koska on vapaa päivä. Mitä sä voit kertoa itsestäsi? Oletko aamuihminen vai iltaihminen ja haluaisitko vaihtaa sinun unirytmiä jotenkin toiseksi, mitä se on. Dam, sä voit aloittaa. Mä oon aamuihminen. Mä oon menen myöhään nukumaan. Ja normaali mä menin nukumaan myöhemmin kuin tavallisesti. Mm-hmm.
aika myöhään, mä laitan tähän. Mutta jos sä sanot, että sä oot niin kuin aamuihminen, niin se oikeastaan tarkoittaa sitä, että sä, sun paras aika päivästä on aamulla. Eikä iltaminen. Joo, joo. Mutta tää on mahdollista, että sä oot myös aamuihminen, koska sä heräät aikaisin. Sä heräät jo 8 usein. Joo, mutta joo. Mut esimerkiksi mulla on paras aika päivästä yleensä illalla, myöhään illalla, niin ehkä sä olet enemmän iltaihminen. Joo. Joo. Käytätkö sä, onko iltavirkku, iltaihminen, niin kumpi sana näistä olisi sulle parempi? Iltavirkku. Onko se on aika? Joo, joo, eli tää on niinku, virkku on semmoinen, että energinen, iltaenerginen. Mun persona on sellainen iltaenerginen. Ehkä ei ole paljon energiaa, mutta minä tykkään illalla lukeminen vai kuuntele äänikirjaa. Se on rauhallinen. Joo. Siksi vai kuuntele ja tule myöhemmin nukkumaan. Joo. Joo. Sä oot ehkä vähän semmonen, et oo ehkä ihan 100% aamuvirkku, et oo ehkä ihan 100% myös iltavirkku. Et sä olet ehkä semmonen, niinku sä oot ehkä vähän molempia jotenkin. Joo, ehkä se on riippuu, jos päivä on tulee hyvä vai en. Joo. Riippuu päivästä. Entäs Tao? Minä olen aamuihminen. Aha. Mutta viimein aikoina minä heräsin 2-3 jälkeen ja ihmettelin miksi. Tuntuu siitä, että pitääkö minä meditoida aamulla. Joo. Eli yöllä heräät 2-3. Niin... Joo. Joo. Onko sulla sitten joku stressi? Toi 3 on sellainen, mä joskus luin, että jos ihminen herää 3 aikaa yöllä, niin se voi kertoa jostakin stressistä. Onko sulla jotakin? Vai onko matka jännitystä? Ei sitä, se on sen niin pitkää. Ja minusta tuntuu, että se kertoo minulle, että minä tai ota jotain vastatietoa, tai en tiedä. Tuntuu sieltä, että minun pitää, koska yleensä, jos on se jos meditoidaan, sitä pitää meditoidaan juuri se 2-3 aikana. Eikö 3-4 aikana? 3-4 aikana minä heräsin. Joo. Minusta tuntuu siitä, että minun pitää meditoida juuri siihen aikaan, koska niin. Se on sellainen merkki minulle. Joo, eli sun keho antaa sulle informaatiota, että nyt tarvitsee meditoida. Okei, joo. Vau. Wow. Joo, ja se on ihan totta, että jos me kuunnellaan meidän kehoa, niin jos me otamme vastaan merkkejä, joo, kyllä. Mut sä olet... kokeilen vähän, se tuntuu tosi hyvältä, mutta viime aikoina taas unohtuu. Mutta kuitenkin heräsin, minä luin vähän, siinä taas minä nukumaan. Mutta pitää meditoida kyllä. Joo, saatko sä sitten unta sen jälkeen, kun sä meditoit? Kyllä, joo. Eli sitten nukahdat uudestaan, niin silloinhan se on hyvä, jos sun ehkä yö tarvitsee pienen breikin. Joo. Minä ihmetellen kyllä, en ymmärrä, mutta minusta tuntuu, vai sitten nyt joo, minun pitää meditoida, se on se merkki minulle. Joo, joo. No, Tao, haluaisitko sä muuttaa sun unirytmiä jotenkin? Haluaisitko mennä aikaisemmin nukkumaan tai myöhemmin? Minusta se nukkuminen onkin se luonnollinen tapahtuma. Jos minun tuntuu väsyneeltä, minä menen nukkumaan. Minun pitäisi sen luonnollisena asiana.
minä seuraan luontoa. Joo. Mä kirjoitan sen ehkä niin, että mä seuraan kehoani. Kehoani. Joo. Eli se kertoo minulle, mitä se tarvitsee. Ehkä näin. Eli se on luonnollinen tapahtuma ja mun pitää kuunnella, mitä mä tarvitsen. Joo. Entäs Dam, haluaisitko sä muuttaa sun nukkumisen rytmiä? Joo, haluan. Mitä sä tekisit, jos? Menee nukkumaan aikaisemmin. Minä haluan nukkun 10:00 4:00. Joo. 10:00-4:00, mutta eikö 4:00 ole ihan hirveän aikaisin? Joo, mutta se on hyvä. Joo, mitä sä tekisit? Mitä sä tekisit 10:00 aamulla? Eikö, anteeksi, 4:00 aamulla? Aamulla, nyt kesä tullessa, siksi minä haluan heräisin aikaisemmin sen kävelyllä vai tehdä kuntoa. Joo. Ehkä 45 minuuttia. Sitten kuuntelee äänikirjaa. Sitten laita kahvia. Se on minun uni aamulla. Unelma aamu, joo. Eli se joku sanoo, että ne aamuhetket, kun koko maailma herää, niin ne ovat kaikista parhaita hetkiä. Eli se on niin kuin, aamuhetket ovat parhaita, ja jos sä lähtisit hoitamaan kuntoa, ehkä puhutaan 3 vartiksi 45 minuuttia, ja sitten voisit rauhassa kuunnella kirjaa ja nauttia kahvista. Joo. Joo. Kuulostaa hyvältä. Nyt me ollaan kerätty vähän sanastoa nukkumisesta, ja nyt mä annan teille molemmille pienen puheenvuoron. Voit käyttää näitä fraaseja, mitä meillä täällä aikaisemmin jo oli. Tao ei ollut ihan alusta asti mukana, mutta pieni puheenvuoro. Kerro vähän, millainen nukkuja sä olet. Ehkä noin minuutti. Pieni puheenvuoro. Tässä on muutamia apukysymyksiä, mutta ei tarvitse katsoa niistä. Vain kerro ihan yleisellä tasolla, että millainen nukkuja sä olet. Kumpi vaan voi olla eka. Kuka? No sä voit Dam aloittaa. Joo. Ole hyvä. Moi. Normaali minä nukkuu vasemmalla. Oikeas vasemmalla. Ja jos ehkä haluan hyvä uni, ja jos elimässä niin on kiireä päivä vai tärkeä asioita, siksi sitten minä tautuu tehdä kaikki, ja sitten tunne rento, ja se on tulee heppua unta. Normaali nautin rauhallisesti nukkun, mutta se riippuu päivästä. Kun minulla on paljon
asioita mun tautu ajattelin. Sitten menen nukkumaan paljon unia. Ehkä huono vai hyvä. En ole varmasti, mutta haluan nähdä hyvää uutiset myös. Ehkä hyvä töitä, hyvä palkka, jos mulla on uusi töitä. Normaali minulla on hyvä ja minulla on rento ja rauhallisesta nukkua. Minä en kuorossa kun nukun. Minä vain rento ja nukun hyvin kun nukun. Joo. Kyllä. Se uni antaa sinulle rennon olon. Joo, selvä, hyvä. Kiitos paljon. Entäs Tao, ei tosiaan tarvitse olla näitä asioita, voi olla jotain muutakin, mutta mitä sä haluat kertoa sun nukkumisesta? Joo, minä rakastan nukkumista ja minusta nukkuminen on maailmaa paras asia minulle. Kun nukun, unohtaa kaikki maailmaa. Ja vain naudi, se on ihanaa, se ei tarvitse muistaa mitään, eikä tarvitse miettiä mitään. Minä rentoutuin lukemalla, meditoimalla, tyhjätelemällä mieleen. Näin unia joskus, mutta tavoitteeni on näkemättä unta. Sanonko oikein? Joo, se on ihan hyvä. Sitä tarkoittaa, että kun minä en näe unia, se tarkoittaa, että minä nukun hyvin. Millaisia unia minä näen? Joskus minä säikähtin ja nousin sängystä sinne keveleen. Sitten minä kaikkia muistin, että tämä on vain unta. Sitten se oli helpotus. Oh my god, tämä vain unta, se ei ole totta. Minä kuorsaamisesta, minä en tiennyt, että minä kuorsasin aikaisemmin. Mutta kymmen aikoinaan, kun minä kevelle, kun minä olen matkalla kaverin kanssa, hän sanoi, että minä kuorsin. Se oli vähän jäykytys. Yllätys. En usko. Yllätys. Miten tein, kun nukuin? Miten minä voin tietää, kun minä tein? Miten minä voin tietää? Niin. Jotkut nukkuu levottomasti. He vaihtaa jatkuvasti asentoa tai sitten käyvät vessassa monta kertaa yöllä. Tai sitten jotkut puhuvat unissaan, jotkut kävelevät unissaan. Sä ehkä vähän kävelet unissasi. Okei. Mutta kuitenkin yleensä nukun. Varsinkin kun olen mieleen niin rauhallinen. Koulunan aikana muistin. Minä luen paljon, minä niin rauhallinen. Minulla ei ollut paljon sosiaalista käyttöä. Sitten minä olin niin syvästi nukunut ja oli niin hyvä ollut. Nukkui niin hyvin. Aamulla ihan olla elossa. Sä voit sanoa ehkä, että aamulla heräsin rentoutuneena, vaikka näin, tai oli tosi hyvä olo. Joo.
Siellä oli yksi sana. Sano vaan. Onko se nep, jos nukuu hyvin? Onko voin tuntia sitä? Joo. Joo, tai nukuin tosi hyvin ja sitten aamulla heräsin rentoutuneena ja mulla oli tosi hyvä olo. Se on vaan, että se on yksinkertainen tapa sanoa, mutta sä halusit sanoa jotain ehkä enemmän. Se on syvä nukuminen. Sitten, joo. Niin raikas olo, niin. Mm. Miten kuvata sitä? Joo, se on erilainen kuin ihan normaali nukuminen. Sellainen, niin raikas, ei raikas, miten sanotaan? Ehkä toi virkistynyt olo. Virkistynyt, joo, niin virkistynyt, joo. Niin kirkas joo. Mieli. Joo. Ja energia riittää. Joo. Kirkas tai selkeä mieli, kirkas. Mm. Kyllä se on ihan hyvä sanoa, kirkas mieli. Joo. Ja paljon energiaa. Mä kirjoitin tuolla, mä jo vaihdoin, poistin yhdet tekstit, mutta siellä oli tällainen sana havahtua. Havahtua hereille. Tiedätkö, mitä tarkoittaa? Havahtua hereille. Onko se, se on havahtuu, onko se luonnollinen tämmöinen tapahtuma? No se on, että jos sä esimerkiksi näet jotain unta, ja sitten sä heräät siihen uneen, siinä unessa tapahtuu jotakin, niin sä niinku havahdut hereille, että se on semmoinen, jotakin sä en muista enää, mikä lause sinulla oli, mutta mä kirjoitin sen sinne, kun sinä puhuit, niin sä havahduit hereille joskus, kun on ehkä. Tai voi olla, että sä havahdut hereille silloin, kun sä heräät 3-4 aikaan ja sulla on sellainen olo, että nyt täytyy meditoida. Joo. Joo, okei. Puhdistetaan tämä. Kiitos molemmille kertomisesta ja katsotaas. No joo, tää on varmaan toiseksi viimeinen fraasi täällä. Nukutko sä usein pommiin, Dama? Minä en ole varmasti, mikä pommi. Joo. En tiedä. En. Joo, eli jos sulla on joku tarkka aika aamulla, sun pitää olla vaikka töissä 8, mutta sä heräät liian myöhään. Eli kello on esimerkiksi 8:05 ja sun pitäisi olla töissä. Aa. Sitten sä nukut pommiin. Voi ei. Joo. Joo. Tapahtuuko sinulle joskus tällaista? Ehkä jos esimerkki tavata ystävä vai juhalla voi. Voi olla, mutta normaali toita vai tärkeää aikaa minä en. Aina heräsin ennen ehkä 1 tuntia, jos aika on tärkeä. Eli sä et normaalisti nuku pommiin. Joo. Joo. Ja tää on normaalisti aamulla ehkä se ei ole, tai en tiedä mihin aikaan sä tapaat ystäviä, tai juhlat on tavallisesti illalla, niin koska tämä nukkua pommiin, niin tämä ei ole ihan sama kuin myöhästyminen, vaan no. Se tarkoittaa sitä, että sä todella nukut ja et herää, kun kello soi. Niin se aika usein se liittyy työhön. Joo. No. Kyllä. Eli jos on työasia, niin sä voit sanoa, että melkein aina tai aina heräät ajoissa. Ehkä jos aamulla, kun mun täytyy ottaa mun koira ulos ja sitten minä tunnen tosi kylmä ja minä nukun pommin, mutta hän mun koira voi sanoa. Joo. Ei sanoa, mutta hän... Joo.
tekee jo. Joo, sun koira voi sanoa, että sä nukuit pommiin, mutta ehkä joo, ei oikeastaan tällaisissa niin kuin epäinformaalissa, tällaisissa niin kuin vapaa-ajan asioissa, niin me ei normaalisti edes käytetä tätä. Että se ei joo. Ehkä koiran kontekstissa niin ei tarvitse sanoa, vaan joo. Mä vaan herään myöhään tai heräsin liian myöhään, voisi sanoa, että koira oli tosi vihainen, kun mä heräsin liian myöhään. Joo. Joo. Entäs Tao, mikä sun tilanne? Nukutko sä joskus pommiin? En muista. Koska minä en ole säännöllisessä työssä. Joo, miten sanotaan? Joo. Joo, onko joskus nuorena sattunut tällaista? Oletko en muista. Minä olen ahkera ihminen. Joo. Eli olen ahkera tai täsmällinen. Joo. Ja se koulu sen minä olin niin rakasti koulukäyttiä. Minusta ei myöhästynyt. Ei ole myöhästynyt tai mitään. Minä aina niin iloon. Joo, eli herätkö sä ilman kelloa vai tarvitsetko aina kellon, että heräät aamulla? Nykyään, kun minulla ei ole mitään tällainen arkipäivän työtä siten. Joo, minä ihan luonnollisesti minä nukumaan ja luonnollisesti nousee ylös. Joo. Eli silloin on vähän vaikeakin nukkua pommiin, jos ei ole sellaista tiukkaa aikataulua tai sä voit itse rakentaa sen oman rytmin. Joo. No. Ja tässä me puhutaan tämän nukumisesta. Minä muistan yhteen jutun mua tytöstäni. Hän menee ulos. Sillä minä tosiaan minua pelotin. Minä katsoin, mitä hän tekee. Sitten hän vain ovi auki, avasi ovi ja menee ulos kevelle. Minä huusin, mihin sinä olet menossa? Hän sanoi, hän oli menossa kouluun. Joo. Hyvä. No sitten me voidaan ottaa vielä, mä katsoin, että meillä onkin jo varmaan tunti mennyt, mutta otetaan tästä yksi tilanne kummallekin. Sä saat nyt valita itse, miten sä reagoit näihin tilanteisiin. Sano minulle, mikä numero ja voit reagoida tähän tilanteeseen. Mikä tahansa näistä käy. 5. Okei, joo. Nyt on nukkumisen kanssa ongelma. Mä olen lääkäri. Mitä sä sanot? Viime yönä en voi nukkua. Heräisin kello 2 ja en saanut unta. Otin yksi panadoli. Ajattelen, voi mennä takaisin nukkua hyvin, mutta en voi. Ja minä en nukku vielä aamulla. Ja nyt tosi väsynyt. En halua antaa mennä huonoon. Miten minä tehdään tämä päivä? Mitä teen tai miten voin hoitaa asiat? Joo. Heräsin kello 2, en saanut unta. Tässä ehkä, jos olisi oikeasti lääkäri sanoi, että no odota 1 viikko tai 2 viikkoa ja kyllä se siitä. Mutta sitten jos se jatkuu ja jatkuu, niin sitten voi olla, että lääkäri antaa sinulle jotakin, jonkun reseptin. Ehkä,
ehkä melatoniinia hän voi antaa tuossa tilanteessa. Hyvä, kiitos. Entäs Tao, minkä sä otat? Olet nukkunut huonosti viime yönä. Mm-hmm. Toinen. Joo. Ja kenen kanssa sä puhut? Puhutko ystävälle vai työkaverille? Kuka oli? Nyt minä olin jo. Mitä sanotaan? Torku. Täällä kello on 11 pian. Kuka on se? Olit, minä ajattelin, minä. Se on se olit, tarkoitus toista, eikö niin? Joo, eli sinä nukuit. Eli sä voit ehkä ajatella, että sä olit eilen juhlissa. Vai oliko? Joo, niin, joo, tänään juhlissa. Ja olet vähän nukkunut. Niin mitä sä sanoit juhlavieraille? Jos nyt sun täytyy kuvitella, että he puhuvat suomea. Joo. Juuri minä kerroin heille, että anteeksi, minä olen niin väsynyt, koska viime yöllä minä lasta tuli eilen iltana tähän kaupunkiin. Ja sitten aika Suomi ja Kiina, onko se aika eroa? Mm. Ja nyt minä rytmi vähän sekava. Ja nyt minä torkui, saako minä levätä vähän? Saako minä maata tähän hetkeksi? Mm. Mm. Kyllä, joo. Saanko mä maata tässä hetken aikaa tai levätä tässä hetken aikaa? Tuosta tuli joo. Nyt mieleen yksi toinen sana. Tuossa on levätä ja sitten on levähtää. Tiedätkö mikä ero? Levähtää. Onko nopeasti semmoinen jotakin lepi? Joo. Mä lepään. Se olisi niinku prosessi ja sitten mä levähdän. Nopea. Joo, tämä on niinku sellainen pieni hetki. Lepäsitkö joo. Vai levähditkö? Levähtäisin. Joo, joo. Eli tässä voisi hyvin olla, että saanko mä levähtää hetken aikaa. Joo. Hyvä. Ja tuolla mä kirjoitin näköjään vähän hassusti siellä, koska pitäisi olla O ja S näin päin. Joo. Hienoa, hyvä. Ja olipa mukavaa, että Tao myös pääsit Kiinasta mukaan. Ihan hyvin netti toimi tänään. Ihanaa. Minä vähän, kun minä tulin sisällä, sillä minä yritin. Vaan tämä vain toimii. Hienoa, kiitos. Niin, kyllä. Hyvä. Hyvä juttu. Ja Dam, kiitos tosi paljon. Oli hauska tutustua ja puhua sinun kanssa. Kiitos, opettaja. Myös. Tervetuloa joo. Uudestaan ja oikein hyvää viikonloppua ja hyvää vappua. Joo, sinä kiitos, mues. Ja kiitos. Mues. Nukutaan moista. Hyvin. Hyvää yötä. Jos sinua. Sitten kun se tulee. Joo, hei hei. Hei hei.